tutkimuspäällikkö Timo Sinervo THL:stä. Ja tämä osahanke 1 nyt pureutuu tämmöiseen muuttuvaan työelämään, sote-uudistuksen integraatioon, niin kerrotko lyhyesti, että mistä nyt oikein on kysymys? Joo, kiitoksia ja hyvää päivää minun puolestani myös. Kyse on vähän siitä, mitä Sinikka Salo tuossa puhui, eli on meneillään valtava rakenteiden uudistaminen ja organisaatiolaatikoita siirtyy, rahoitusvastuut siirtyy, mutta sehän ei tarkoita vielä itsessään yhtään sitä, että toiminta muuttuu välttämättä yhtään mihinkään. Eli nyt se keskeinen kysymys on se, että miten se toiminta muuttuu. Ja nyt totuushan on se, että me ei ehditä tämän hankkeen aikana sote-uudistusta tarkastella, mutta meillä on nämä 3 aluetta, jotka nyt saa ikään kuin toimia sote-uudistuksen malleina. Eksotessa on jo toteutettu paljon asioita. Siun sote aloittaa ja Hyvinkää suunnittelee tässä kohtaa. Sieltä koetetaan metsästää sitä, että mitkä on niitä oikeita toimintamalleja ja toimintatapoja, mitkä muuttuu. Minkälaisilla eri rakenteilla sitä työtä tehdään. Ja sitten se, että kun siellä toimintatapoja muuttuu, niin mikä on sitten se osaamistarpeiden muutos, työnjaon muutos, tuleeko kenties uusia ammatteja kokonaan tai vaihtuuko ammattirakenteet. Joo, kiitoksia. Sano vielä 1 asia, mikä on valmis, kun tämä hanke päättyy 2019. Varmaan en saa sanoa, että tutkimusraportti. Et. Mä sanoisin 3 asiaa. Saanko? Nyt nopeasti. Meillä on aikataulu tiukka. Toivottavasti pystymme tuottamaan näille tutkittaville kohteille sellaista heidän omassa kehittämistoiminnassaan hyödyntävää tietoa. Ja sitten sinne valtion tasolle puolestaan sitä tietoa, että mitä ne hyvät toimintatavat on ja mitä osaamista nyt sitten pitäisi parantaa. Joo, kiitoksia.